Scratch on ohjelmointiympäristö, joka sopii erityisesti aloitteleville ohjelmoijille. Ohjelmointi Scratch-ympäristössä tapahtuu graafisessa ympäristössä käyttäen tämmöistä niin sanottua blokkikieltä, missä komentoja raahataan toistensa perään ja sisäkkäin sen sijaan, että niitä kirjoitettaisiin suoraan tekstimuodossa. Ja tässä videossa nyt Scratchin peruskäyttöä. Avataan tuo Scratchin nettisivu scratch.mit.edu ja aloitetaan koodaus tästä klikkaamalla Start Creating. Ja tämä ei tässä vaiheessa vaadi mitään sen kummempia kirjautumisia. Tästä voi suoraan alkaa, alkaa tekemään ohjelmointia. Tähän löytyy suomenkielinenkin versio, mutta käytetään nyt tässä tätä englanninkielistä oletusversiota. Eli keskiössä täällä on tämmöinen piirroshahmo, jolle voidaan laittaa sitten erilaisia toimintoja. Ja erityisesti tässä alkuvaiheessa onkin mielekästä liikutella tätä, tätä kissaa. Toki muitakin toimintoja tässä voidaan tehdä. Ja homma lähtee liikkeelle sillä tavalla, että jos me halutaan vaikkapa kissan liikkuvan, niin me otetaan täältä tämmöinen Move-komento tähän ohjelmointialueelle. Ja, ja sen lisäksi, että siellä on tuo Move-komento, niin me sanotaan, että kun tämä kun ohjelma käynnistyy, eli kun tuota vihreätä lippua painetaan, niin juuri silloin toi kissa liikkuu sen kymmenen askelta. Eli nyt tätä vihreätä lippua painettaessa kissa liikkuu. Jos mä klikkaan sitä useita kertoja, niin kissakin liikkuu sitten useita kertoja. No siirretään se tuohon takaisin. No jos mä haluaisin nyt vaikka saada tämän kissan tässä pyörimään ympyrää, niin pelkkä move-komento ei riitä, jotenka laitetaan sinne myös käännöskomento. Käännös Eli jokaisella lipun painalluksella tapahtuu sekä toi liike, että sitten, sitten, kääntö. Ja nyt tietysti pitäisi saada toistettua näitä komentosarjoja, liikkumista ja kääntymistä, jotta saadaan se kissa tekemään täys, täys, ympyrä. Ja mä voin nyt ottaa noin komennot hetkeksi tuosta pois ja käyttää tähän tämmöistä kontrollirakennetta, eli toistoa tässä tapauksessa. Ja, ja sovitaan niin, että toistetaan näitä kahta komentoa kymmenen kertaa ja katsotaan miten käy. Ja nyt se kissa kyllä pyörii siinä, mutta määrä ei ole ihan oikea. No, me voidaan toki kokeilla, kokeilla laittaa tähän joku toinen toistoluku, vaikkapa 20 kertaa, ja katsoa, onnistuuko ympyrän tekeminen silloin. No, ei ihan onnistunut vieläkään, ja lisäksi se kissa jää tuommoiseen hassuun asentoon, joten lisätään tänne alkuun komento, jonka avulla se kissa saa osoittamaan tuonne oikealle päin, annetaan ohjelma aluksi, ja kokeillaan nyt uudestaan. No, eli nyt se lähtee siitä oikeasta asennosta, mutta päätyy pikkasen väärään asentoon. No, tuosta kun vähän laskee, niin saahan niin, että jos 15 astetta käännytään kerrallaan, niin 24 askelta tarvitaan kokonaisen ympyrän tekemiseen. Eli nyt meillä on siinä kissa tekemässä täyden, täyden ympyrä. No, nyt jos haluttaisiin tehdä tähän toinen, toinen juttu vielä, vaikka sillä tavalla niin, että kissa liikkuu 100 askelta ja tekee uudestaan tällaisen samankaltaisen ympyrän. Ja ensimmäinen asia, mikä voi tulla mieleen, on se, että mä laitan uudestaan tämmöisen repeat komennon tänne perään ja laitan noin move ja turn komennot tuonne repeatin sisään. Eli tavallaan toistan tämän saman koodin, mitä mulla tuossa aikaisemminkin oli. Mutta täältä löytyy tämmöinen ominaisuus, kun tee oma blokki. Ja sen idea on se, että mä voin tehdä tämmöisestä komentojen sarjasta, kuten esimerkiksi tässä tämä toistosarja, semmosen blokin, joka joka kuvaa sitä, mitä se blokkisarja tekee. Eli nythän tuon kolmen komennon sarjan tavoitteena on tehdä ympyrä ja katsotaan, saanko mä nyt tuolta tuon OK esiin noin. Eli nyt mulla on tossa määritelmä sille, että mitä tarkoittaa ympyrän tekeminen. Ja mä voin käyttää tätä määritelmää tavallaan tämmöistä ohjelman palasta, hyödyntää sitä täällä toisessa osassa ohjelmaa. No, katsotaan, miten tämä nyt homma toimisi. Eli sen sijaan, että mä laitan ne repeat, move ja turn komennot peräkkäin tähän, niin mä voin käyttää tätä mun valmista t ympyrä nimistä ohjelman osaa. Nyt tämä move komento täällä on vielä hieman turha, niin mä siirrän sen tuonne pois tieltä. Ja katsotaan, miten tämä nyt toimii. Eli nyt ohjelma lähtee käyntiin, kissa osoittaa oikealle päin ja sen jälkeen toteutetaan tai niin sanotusti kutsutaan tätä mun tekemää T-ympyrä ohjelman osasta nyt mä voin sitten käyttää tätä samaa ohjelman osasta useita kertoja tässä mun lopullisessa ohjelmassa, eli nyt sinne tulisi sitten kolme kertaa hyödynnettyä tätä mun ympyrän teko ohjelman palasta tai aliohjelmasta puhutaan ohjelmointitermeillä. Ja nyt mä haluaisin, että se liikkuu pikkasen siinä välillä, joten mä voin laittaa sinne vaikka 50 stepin siirtymä jokaisen tämmöisen väliin, Noin, eli nyt siellä on kolme ympyrää ja näiden ympyröiden välillä on 50 steppiä. No, tämän mun ohjelma nyt voisi tallentaa sillä tavalla, että mä kirjaudun tänne sisään ja tallennan sen omalle käyttäjätililleni, mutta mä voin tehdä myös niin, että mä lataan tämän tiedoston, tämän ohjelmatiedoston omalle tietokoneelle, jolloin se säilyy mulla tallessa, eikä kirjautuminen ole välttämättä pakollista.